Täällä taas. Siitä on 4 kuukautta, kun mä oon viimeksi tehnyt IGTV-videoihin Kalifornian rikosmysteerijakson. Ja joo, tässä 4 kuukauden aikana on taas tapahtunut niin paljon maailmassa, että mä oon ollut aika sanaton. On ollut tosi vaikea tehdä videoita. Kuten tiedätte varmaan, niin Los Angeles on epidemiakeskus tällä hetkellä. Täällä on tosi paha tilanne ollut. Ja me ollaan työskennelty kotoa, joten mun on tosi vaikea nauhoittaa, kun toinen henkilö mun kanssa tässä samassa taloudessa pitää täällä firman sisäisiä työpalavereja, jota hän ei halua päätyvän tänne nauhalle. Joten mä en oikein voinut tehdä näitä. Mutta nyt mä oon täällä! Jei! Jos et ole aikaisemmin katsonut mun IGTV-videoita, niin mä pidän siis sarjaa Kalifornian rikosmysteereistä, koska mä itse asun Kaliforniassa ja mua kiinnostaa, että mitä tässä ympärillä tapahtuu tai on tapahtunut joskus. Mä vaan oon semmonen, mä en tiedä. Pelottaako mua? Ei. Sori tää jatkuva hiusten näpäräys. Mä nukuin pitkästä aikaa nuttura päässä, jota mä en ole tehnyt yli kahteen vuoteen, koska mulla on lyhyet hiukset ja nyt kun kaikki kampaamat on ollut kiinni täällä kohta vuoden, niin mun hiukset on kasvanut tosi paljon. Ja mä ennen, silloin kun mulla oli pitkä tukka, nukuin nuttura päässä ja nyt se on vaan niinku ahdistavaa. Sori. Netflixiin on tullut tosi paljon mielenkiintoisia uusia dokumentteja, kuten esimerkiksi Night Stalker. Ootteko kattonut? Mä katoin kaikki jaksot tyyliin päivässä. Näissä Netflix-dokkarisarjoissa on vähän se ongelma, että mun mielestä ne pitkittää niitä ja lypsää sitä liikaa ja kaiken saisi tiivistettyä mun mielestä tuntiin, mutta oli mielenkiintoista silti katsoa sitä dokumenttia, koska siinä näkyy Los Angeles tosi hyvin ja siinä keskityttiin tosi paljon ikään kuin sivuhenkilöiden, eli siis näiden ratkaisijoiden taustatarinoihin, ja se oli tosi kiva. No tää video ei nyt varsinaisesti liity tähän Night Stalkeriin, vaan Hotel Cecil tässä Losissa. Ja siitäkin itse asiassa tuli just dokumentti Netflixiin, en tiedä, että ootteko kattonut. Ehkä tämän jälkeen haluatte katsoa. Se on tosi samanlainen dokumentti, eli tehty niin kuin lyhyt sarjaksi. Siinä kanssa lypsätään mun mielestä tosi paljon, mutta siinä on myös tosi hyviä ja mielenkiintoisia argumentteja. Okei, itse asiaan. Hotel Cecil avattiin Los Angelesin, Kaliforniaa vuonna 1927. Kyseessä oli 19-kerroksinen halpishotelli, jonka 700 huonetta palveli matkailijoita niin läheltä kuin kaukaa. 5 vuoden sisällä rakentamisesta kuitenkin USA joutui todella syvään taantumaan ja lamaan. Ja vaikka tämä hotelli, siis sehän on tosi kaunis sisältä, mutta se ei ole mikään luksushotelli. Mutta sillä oli semmoinen ihan hyvä maine. Mutta kun tämä lama alkoi, niin tähän downtownin alueelle Los Angelesiin, niin se alue alkoi menee tosi alaspäin ja siihen alkoi kerääntyä tosi paljon kodittomia ihmisiä, joita siellä on siis edelleen. Se on yksi maailman vaarallisimmista paikoista siinä lähellä Skid Row nimeltään ja sinne ei kannata mennä kävelylle. Ja tämä kodittomuus, mä oon puhunut tästä ennenkin, se on tosi shokeeraavaa. Mä en tiedä, että mitä sille asialle voi tehdä, mutta sille asialle voi tehdä varmasti oikeasti jotain ja sille ei tehdä. Se on ainoa, mitä mä sanon. Ja ihmiset, jotka ehkä ajattelee, että vau, että Losi on tämmöinen unelmien kaupunki ja kaikki on hyvin ja ihanaa, vuoteen 1950 mennessä tämä Hotel Cecil oli jo saanut maineen tällaisena pätkätyöläisten hotellina. Ja kun tässä ollaan tällaisessa taantumassa, niin ihmiset menettää työpaikkojaan, monet turvautuu päihteisiin, monilla alkaa semmoinen syöksykierre ja nämä ihmiset sitten ajautuu tälle alueelle ja tänne hotelliin. Ja siinä hotellissa tunnetusti oli paljon huumeita, seksityöläisiä, rikollisia, että tavallaan se oli semmoinen hyvä kohtaamispaikka näille ihmisille. Ja tällaiset asiat usein myös johtaa ihmisille itsemurhien määrään ja pian alettiin huomata, että monet koki Hotel Cecilin hyvänä paikkana päättää viimeiset hetkensä maapallolla. Ja näitä itsemurhia siis alkoi kertyä tässä hotellissa niin paljon, että ihmiset oikeasti alkoi kutsumaan tätä hotellia nimellä Cecil the Suicide. Ja kun mä katsoin näitä itsemurhia, niitä on siis vähintään 12 kirjattua itsemurhaa tai sellaista, mistä tiedetään, ja mä vähän kattelin niitä, niin siellä on pari epäilyttävää tapausta, jotka mä en ihan usko, että ne on itsemurhia. No näiden itsemurhien lisäksi tähän hotelliin liittyy hyvin paljon muitakin häiritseviä tapauksia, joista me ollaan tänään puhumassa täällä. Ja siis tämän koko videon ajatus on siis se, että
tämä saa niin kuin miettimään, että miten yhdessä paikassa voi tapahtua näin paljon pahaa. Miksi? Onko tämä kaikki sattumaa? Mitä tapahtuu? Miksi tämä on tämmöinen? Täältä tulee taas vaikeita nimiä. Mä oon tunnetusti niissä huono, mutta mä yritän. Vuonna 1944 19-vuotias Dorothy Purcell. Mun oma käsiala. Oops. Vuonna 1944 19-vuotias Dorothy Purcell yöpyi hotellissa 38-vuotiaan poikaystävänsä Ben Levinen kanssa. Yöllä parin nukkuessa Dorothy alkoi yhtäkkiä synnyttämään. Hän ei siis itsekään ilmeisesti tiennyt olevansa raskaana. No, hän ei halunnut häiritä tämän poikaystävän unta, joten hän lukittautui vessaan synnyttämään ja ilmeisesti oli tosi sekavassa mielentilassa. Ja hän luuli, että tämä hänen vauva oli kuollut. Ei ollut, mutta hän luuli näin, joten hän päätti heittää tämän vauvan ikkunasta ulos. Dorothy sai syytteen kyllä murhasta kautta taposta, mutta kolme psykiatria totesi hänet sitten lopulta syyntakeettomaksi, eli hän ei ollut ihan tässä päivässä valitettavasti. Vuonna 1947 hotelli Cecilin aulassa nähtiin kaunis, tumman puhuva, mysteerinen nainen. Ja nainen oli nimeltään Elizabeth Short. Jos oot oikea rikosmysteerien fani, tiedät tasan tarkkaan, kenestä tässä on kyse. Hänet tunnetaan nimittäin myös myöhemmin nimellä Black Dahlia. Black Dahlia on yksi Amerikan rikoshistorian tunnetuimpia selvittämättömiä murhatapauksia, josta mä voin itse asiassa tehdä myös kokonaisen videon, koska tästä on niin paljon kerrottavaa. Mutta lyhyesti tästä asiasta. Tämä on siis raaka. Eli jos et kestä raakaa ja erittäin graafista kuvailua, skippaa pikkasen eteenpäin. Nämä loput ei ole ihan näin pahoja. Mutta Elizabeth siis nähtiin siemailemassa drinkkejä Hotel Cecilin aulassa ja sitten hän katosi. Ja 15. tammikuuta 1947 Elizabethin alaston ruumis löydettiin sahattuna kahteen osaan Leimert-puistosta Los Angelesista. Ja ruumis oli siis vuodatettu verestä, eli iho oli hyvin kalpea ja ruumis oli ilmeisesti myös pesty. Kasvoihin oli tehty viilto korvasta korvaan tästä niin kuin suun yli, eli jokerihymy, miksikä me sitä kutsutaan. Ja ruumiissa oli useita viiltoja reisien ja rintojen alueella ja jopa kokonaisia lihanpalasia oli leikattu irti. Ja nämä ruumiin kaksi osaa, ylä- ja alaosa, oltiin aseteltu ihan selkeästi alueelle, josta se löydettiin, eli niitä ei oltu vaan heitetty sinne. Ja tämä henkilö, joka löysi tämän, oli siis äiti pienen lapsen kanssa kävelemässä siitä ohi. Ja luuli ensin, että kyseessä on joku mannekiini, koska hyvin valkoinen iho. Ja se oli asetettu se ruumi silleen, että jalat oli haaralla ja kädet niin kuin pään takana. Niin onhan se aika absurdi näky. Mutta tämä ruumis oli leikelty sen verran taidokkaasti, että kyseinen henkilö, joka tämän on tehnyt, niin ties kyllä, mitä oli tekemässä. Ja valitettavasti tosiaan tämä rikos on edelleen selvittämättä. Kukaan ei tiedä, kuka murhas Black Dahlian kautta Elizabeth Shortin. Ja 22-vuotiaana kuollut Elizabeth ei ole siis koskaan saanut oikeutta. Takaisin hotelliin. Vuonna 1964 eläkkeellä oleva Pigeon Goldie Osgood, mikä on siis aivan ihana nimi. Ja tämmönen vanha rouva on saanut tällaisen lempinimen sen takia, koska hän ruokki noita puluja lähistöllä. Ja hän oli siis hotellin pitkäaikainen asukas. Ja Osgood löytyi siis huoneestaan raiskattuna, puukotettuna, hakattuna. Kukaan ei tiedä, että kuka sen teki. Mutta tässä on outo twisti, koska vain tunteja myöhemmin tästä murhasta kautta löydöstä, olisi ehkä voinut tutkia vähän paremmin. 29-vuotias Jacques Ellinger lähtiin harhailemassa kautta haahuilemassa verisissä vaatteissa hotellin lähistöllä. Hänet otettiin kiinni ja kuulusteltavaksi, mutta myöhemmin hänet vapautettiin. En tiedä miksi, tästä oli aika vaikea löytää tietoa, mutta tämä tosiaan ihanan eläkeläisen puluja syöttävän naisen murha on myös selvittämättä tässä hotellissa. Ja tällä hetkellä ehkä kaikista puhutuin tapaus, joka tässä hotellissa on tapahtunut, on Elisa Lämin katoaminen.
Ja tämä Netflix-dokumentti tästä hotellista keskittyy tähän Elisa Lämin katoamiseen. Niin siitäkin nyt lyhyesti, mutta tosiaan jos haluat tutkia asiaa lisää, niin katso dokumentti ja netistä löytyy myös hyvin paljon tietoa. 19. helmikuuta 2013 21-vuotiaan kanadalaisen Elisa Lämin ruumis alastomana löytyi yhdestä Hotel Cecilin katolla sijaitsevista vesisäiliöistä. Ja hän oli ollut kateessa 3 viikkoa. Hänen ruumis löydettiin sillä tavalla, että hotellin asukkaat oli valittaneet, että juomavesi maistuu ällöttävältä ja on mustaa. Eli jotkut oli oikeasti juonut vettä, jossa Elisabetin ruumis oli villunut 3 viikkoa. Ja ennen tätä lopullista katoamistaan Elisabeth nähtiin valvontakameravideolla, joka on kuvattu hissistä, ja hänen käytös on mitä omituisinta. Kattokaa! Elisalla oli todettu kaksisuuntainen mielialahäiriö ja hänellä oli siihen lääkitys. Mun mielestä toi videolla nähty käytös ei selity näillä, mutta mä en ole lääkäri, mä en tiedä. Tää on vaan mielipide. Ja hänen kuolemansa sitten lopulta tutkinnan jälkeen todettiin, että hän hukkui vahingossa. Mulla on kuitenkin pari kysymystä, kuten aina. Miten Elisa pääsi hotellin katolle, koska tiedettävästi nämä rappuset ja katolle menevä ovi oli lukittu visusti ja vain henkilökunnalla oli avain niihin. Sen lisäksi, miten Elisa on päätynyt sinne vesisäiliöön, johon pitää ensinnäkin ottaa irralliset tikkaat. Siinä ei ole rakennettuja tikkaita niissä vesisäiliöissä, vaan siihen pitää ottaa irralliset tikkaat, nostaa painava kansi. Ja sitten hän on mennyt sinne. Miksi hän oli alasti? Miten hän oli saanut kannen takaisin kiinni sen jälkeen? Koska kansi oli kiinni, kun hänet löydettiin. Missä hänen puhelin? Hänen puhelinta ei ole koskaan löydetty. Minne se on mennyt? Ja sen lisäksi tässä ruumiin avausraportissa kesti siis todella kauan aikaa, mikä on outoa, jos tavallaan kuolema on luonnollinen tai vahinko, niin silloin siinä ei pitäisi kestää näin kauan. Ja lopulta, kun Los Angelesin poliisi julkaisi sen, niin se oli ilmeisesti myös vähän puutteellinen, eli kynsien alla olevia DNA-jäämiä ei oltu tutkittu tai ainakaan näytetty ollenkaan. Ja monet epäilivät, että tässä on myös ollut seksuaaliväkivaltarikos, mutta kuitenkaan sitä ei sitten oltu. Tai että LAPD vaan sanoi, että tämä oli vahinko.
Ja se pistää kyllä miettimään, että tehtiinkö tämä tutkinta oikein, koska ainakin Los Angelesin poliisin mukaan he oli käynyt ruumiskoirien kanssa siellä tutkimassa myös katolla. Ja ruumiskoirien luulisi kyllä haistavan, jos vesisäiliössä on ruumis makaamassa, mutta he ei löytänyt Elisabeth, ei kun Elisaa sieltä. Mä oon sanonut varmaan 5 kertaa Elisabeth jo. Mitä sun mielestä on tapahtunut? Onko sulla jotain teoriaa tähän? Kommentoi alle. Mä en osaa sanoa. Ja monet on myös puhunut siitä, että tässä Hotel Cecilissa on paljon paranormaalia aktiivisuutta tapahtuu. Mä en tiedä, uskonko mä siihen itse. Mä en sillä tavalla oikein usko demoneihin tai mihinkään tällaiseen. Mut en tiedä. No, sitten se, että tässä hotellissa on tapahtunut näin paljon tällaista kauheuksia, niin kuten mä aikaisemmin sanoin, niin se on myös ollut rikollisten kohtaamispaikka ja toiminut myös rikollisten tukikohtana. Niin tässä hotellissa on myös yöpynyt tunnettuja sarjamurhaajia, joista kuuluisimmat on Richard Ramirez, joka on siis just tämä kyseinen Night Stalker, mistä on myös dokumentti Netflixissä. Ja sen lisäksi Jack Unterwegen, ja hän on myös hyvin mielenkiintoinen hahmo, josta voisi melkeinpä myös tehdä oman videon. Kuulin hänen tarinansa ekaa kertaa mun lempparipodcastista, ja mä taisin olla lentokoneessa, kun mä kuuntelin sitä tarinaa, ja mun ilme oli koko ajan näin. What? Niin anteeksi kanssamatkustajat. Hotel Cecil on mun mielestä myytiin ja brändättiin uudestaan 2000-luvulla, ihan syystäkin. Ja varmaan PR:llä on ollut aikamoinen homma yrittää markkinoida sitä hotellia uudestaan. Ja nytten hotellin nimi taitaa olla Stay at Main tai jotain sellaista, koska se on Main Streetillä. Pakko googlaa. Hotel Cecil. Stay on Main on uusi nimi. Monet tubettajat ja muut rikosmysteerien ystävät on yöpyneet paljon tässä hotellissa, varsinkin tämän Elisa Lämin tapauksen jälkeen, ja yrittäneet itse selvittää, että mitä siellä on tapahtunut. Ja myös ihmiset, jotka uskoo paranormaaliin ja tykkää kummitusjutuista, on yöpyneet siellä ja sanoneet, että siellä on jotain tällaista pahaa energiaa ja paranormaalia aktiivisuutta. En tiedä siitä, mutta kerta kaikkiaan erikoinen hotelli kyseessä. Tämä jakso oli nyt tässä. Kiitos, että jaksoit katsoa näin pitkään. Jos sulla on jotain toiveita, millaisia videoita haluaisit nähdä ja kuulla lisää joistain aiheista, niin kommentoi alle. Arvostan tosi paljon. Ja yritän tehdä tosiaan näitä videoita vähän useammin kuin 4 kuukauden välein. Mutta mulle ei välttämättä tarjoudu sellaista tilaisuutta nauhoittaa. Joten aina kun mulle tarjoutuu tilaisuus nauhoittaa, niin mä kyllä lupaan tehdä. Nähdään taas. Heippa!